Saarikoski hieman rikkoo siellä ja KV pääsee sieltä virittelemään laidasta. Tiivistä se on siellä ja sitten pääsee Pukero irtoa pelataakse. Suurhamarin paikka sieltä tulee. Ja hyvin torjuu Laakso. Edelleen Suurhamari hakee ja Eräviikinkin 1-0 johtoon. Hyvin malttoi Suurhamari siinä pelata viereen ja sieltä Jonna Virkkonen pääsee tälläämään Eräviikinkin 1-0 johtoon. Joo, tämä on Suurhamari edellisessäkin pelissä. Pelasi tosi vahva peli ja teki maalin. Lähtee rakentelemaan. Nyt tulee harhasyöttö, johon pääsee Paajanen, pääsee sitten tuosta koittamaan, mutta ei kuitenkaan maalia. Nordman vie Rystölle ja 2-0, loistava suoritus Taru Nordmanilta Rystölle ja sen jälkeen pallo yläpelttiin. Kyllä, se oli todella hieno yksilösuoritus ja just jos tässä nyt ensimmäisellä kympillä sitä perää kuulutin, että tämänkin Nordman, Saarikoski ja Virkkunen ja sitten on Westerlund ja Selström pelaamaan tämän erän viimeisen vaihon, että selkeästi ylivoimakenttä taitaa olla kokonaisuudessaan. Ja sinne ja tämä niin. Se tuo tulosta. Siellä Saarikoski sitten. Virkkunen, joka lyö ton pallon sisään ja tekee toisen maalin tässä. Huotari voimalla. Tuo pysähtyy kuitenkin Vanhaseen. Joo, siinä itse olisin viheltänyt. Aha. Ja siellä tulee Huotari maali. Pelaa Homille eteenpäin palloa ja tuo tulee aika varkain tuo tilanne sitten Eräviikinkin maali eteen. No siinä oli vähän Eräviikin nukuksessa. Just olin sanomassa, että itse olisin viheltänyt tuon vaparin toiseen suuntaan. Huotari siinä kädellä aika paljon ottaa niin kuin tässä nähdään hidastuksia, ottaa aika paljon tätä vastustajaa pois. Tässä nähdään se Erävinkinkin neljäs maali. Sieltä Häme-Anttila pelaa pitkänä eteenpäin Märkeliin. Puottaa Paajasella ja Paajanen tällä pallon verkko. Kyllä joo, tämä oli kyllä tosiaan pelikannalta elintärkeä maali. Ennen tätä maalia niin KV oli todella hyvä vaihe ja he oli tehnyt kavennusmaalin 3-1, heillä oli ylivoimaa ja oli useampi hyvä maalipaikka siinä ja olisi ollut hyvät saumat tulla vähän. Siinä Aho antaa painetta, menee maalin taaksekin sieltä. Suurhamari saa pelottaa Saarikoskelle, Saarikoski Virkkuselle. Tuosta ja nopeasti tullaan toiseen. Homi, hän laukoo ja 4-2. 4:44 pelattu ja Johanna Homi nostattaa tamperelaisten fiilistä täällä Mosahallissa. Vanhanen. Sieltä Varakas nyt räiskii. Taas vähän hätiköity ratkaisu ja hyvä paikkaus perä. Vanhanen nyt on tilaa lähteä ja Vanhanen ampuu, mutta siihen kuitenkin Huotari. Vieläkin Vanhasella ja iso maali 5-2. Elina Vanhanen vie tuon tilanteen loppuun saakka ja jälleen tässä käy se, että KV painaa päällä ja Räviikinkin käy nappaamaan. Ja nyt tullaan KV sivuverkossa, taitaa käydä tuo tilanne. Ja nyt paha paikka ja kolmas maali. KV saa palkinnon tuosta. Joo, hyvin aktiivisesta yrittämisestä. Kyllä, siis kyllä tämä oli hyvin KV-näköinen maali. Ja sellaista kuin playereissa se usein on, että vähän niin kuin väkisin tullaan, punnerretaan sinne keskustaan. Ja siinä ehkä Nordman vähän pehmeästi ottaa sieltä, oli lähdössä jo hyökkäämään siinä.